Ja, mennään. Saa mennä. Avatkaa! Poliisi! Ei tänne saa. Kädet ylös! Seinää vastaan. Menkää! Mä hoidan oven! Menkää! Hei! Ovia selvää! Hyvä. Olet kunnolla nyt! Joo. Euroopan laajuisesti on meillä nyt toiminta käynnissä, että pidätyksiä tehdään semmonen 10 päivässä. Pienissä yksiköissä liikutaan, että ratsioita tehdään ja se on semmonen paheiden pesäke tää Suomi, kun täältä terva leviää ympäriinsä ja ihmiset kuljettaa sitä, että niin, katukauppa on se pahin, että meillä on semmosia erityiskoulutettuja poliiseja, jotka haistelee, tutkii ja terva on hyvä, että sen haistaa kyllä hyvin, että katsotaan myös katukauppaa, että kioskien ja kauppojen edessä, että mitä ne ihmiset siellä suuhunsa panee. Että on se terva kaiken pahan alku. Mutta Suomi, jos ei tää tervalla mässääminen lopu, niin me tullaan. Direktiivi kieltää tervan ja sitä on uskottava. On aivan turhaa yrittää mitään muuta. Shampoon tapaus. Tää on paha. Seuraava. Kuva tätä. Käyttäkää sekin! Irti! Mikä tervaa! Irti! Ai. Siellä on Tervanistit.